Tervetuloa WeBloomille. Mun nimi on Ruohoniemen Jere ja tänään mä kerron teille, mikä on WeBloom ja mitä me tehdään. Me ollaan Helsingissä viime jouluna perustettu asiakashankinta erikoistunut yritys ja meidän tavoitteena on auttaa pienyrittäjiä ja yrityksiä kasvamaan lisäämällä myyntiä ja vahvistavalla markkina-asemaa. Me uskotaan, että kova työ on menestyksen kulmakivi ja se taas tarjoaa meille mahdollisuuden sitoutua meidän asiakkaisiin ja tekemään heidän kasvuprosessista vähemmän kuormittavaa ja ennen kaikkea nopeampaa. Me keskitytään palvelemaan pieniä ja keskisuuria yrityksiä tarjoamalla tehokkaita asiakashankinnan ratkaisuja, missä yhdistyy kilpailukykyinen hinta ja yrityksen vaatimustaso sen markkina-aseman vakiinnuttamiseksi. Meidän ensisijainen tavoite on kuitenkin kasvattaa meidän asiakkaan tuloja, jotta se markkina-aseman vakiinnuttaminen olisi ylipäätänsä mahdollista. Optimoitu Google Business-profiili auttaa yksinkertaisuudessaan sun asiakkaita löytämään sun palvelun ja samalla suoraviivaista asiointia huomattavasti. Optimoituna Google Business-profiili on myös hintalaatusuhteeltaan yksi markkinoiden tehokkaimpia työkaluja. Nykypäivänä sadat ihmiset etsii omalta alueelta jonkunnäköisiä palveluita. Hyvänä esimerkkinä voisi olla hieronta Kouvolasta. Tarjoamalla sun yrityksen ratkaisun siihen, mitä se asiakas etsii, niin ihan ensimmäistä joukossa luo luonnollisesti edellytykset sille, että se asiakas valitsee sun palvelun ennen sun kilpailijoita. Nettisivuthan on hyvin keskeinen osa digitaalista läsnäoloa ja asiakashankintaa. Optimoitu Google Business-profiili toimii ikään kuin porttina sun nettisivuille ja parhaimmassa tapauksessa kasvattaa myös sun nettisivun näkyvyyttä. Optimoinnin menestystä voi seurata suoraan sieltä omasta Google Business-profiilista. Paras mittari tähän on kuitenkin ne kasvaneet asiakasmäärät. Jossakin tapauksissa tuloksia voi nähdä heti, kun taas toisissa se voi viedä viikkoja tai mahdollisesti pari kuukautta, riippuen ihan täysin yrityksen palveluista, toimialasta ja toimialueesta. Mikäli sun yritykseltä löytyy jo Google Business-profiili, niin kuin suurimmalta osalta suomalaisista yrityksistä löytyykin, niin sä pystyt lisäämään sun profiiliin ylläpitäjän ihan muutamalla klikkauksella. Ja näin ollen me päästään suorittamaan optimointi. Profiilin päivittäminen on itse asiassa hyvinkin suotavaa, ja Google on tehnyt sen hyvinkin helpoksi. Yhteystietojen, aukioloaikojen ja kuvien lisääminen on aika lailla elintärkeää, jotta se asiakas saa oikean informaation. Etenkin kuvien lisääminen kerran kuukaudessa tarjoaa mahdollisuuden sille sun asiakkaalle huomata taas ne sun tarjoamat ratkaisut siihen hänen ongelmaan. Turun ammattikorkeakoulu teki tutkimuksen, minkä mukaan 90% kuluttajista aloittaa palvelun etsimisen jonkunnäköisestä hakukoneesta, yleensä Googlesta. Ja näistä 46% sisälsi jonkunnäköisen viittauksen sijaintiin, esimerkiksi hieronta Kouvola. Onko sun varauskalenterissa tyhjää tai ootatko yksinkertaisuudessaan lisää asiakkaita? Mikäli kyllä, niin ota meihin rohkeasti yhteyttä, niin katsotaan miten me tavoitettaisiin sun alueen asiakkaat, saataisiin sulle lisää tuloja ja pystyttäisiin vakiinnuttamaan sitä sun markkina-asemaa.